Tässä on lähtölistaa ja siinä Rikuhan totesi, että täällä ollaan lämpimässä kopissa. Voi lohdutukseksi Rikulle sanoa, että kopin katto vuotaa, eli täälläkin sikäli ihan sateiset olot. Vettä siis sataa, kun toinen kierros mäen, 120 metrin mäen SM-kilpailussa on alkamassa ja tässä näette käännettyä järjestystä kilpailuun. Ja todellakin ensimmäistä kertaa SM-kisojen historiassa talvella hypätään posliinin ladulta ja juuri nyt se on varmasti kultaakin arvokkaampi, koska jos tuolla Ylämäessä olisi ollut lunta ja vettä olisi tällä tavalla tullut, ainakin täällä Mäkimontussa tulee vettä, mutta ehkä se tuolla ylhäällä ylempänä on räntää, joka tapauksessa varmasti vaikeuksiin olisi jouduttu lumen kanssa, koska tässä Suurmäessä ei ole tätä kylmäputkistoa tuolla Vauhtimäen ladun alla, eli sieltä ei saada käännettyä hanasta pakkasasteita ladulla, ja senpä vuoksi tämä posliiniladu on tässä nyt aivan toimiva. Kesällähän tältä posliiniladulta on jo hypätty aikaisemmin useammankin vuoden ajan jo, oikeastaan aika monenkin vuoden ajan, eli sikäli tämä ei mikään uusi keksintö ole. Mutta toki sielläkin sitten, jos räntää tulee, niin joudutaan näihin harjatöihin. Eli tuo, niin siellä komennetaan, että nyt saisi tämän kastella sitten, niin lähtisi tämä räntä, mikä siihen on kerääntynyt. Mä voin kiinni. Mä katsottu. Ja numero 12. Papu Taseutsi, Pujo Hiihtoseutsi. Ensimmäisen kierroksen pituus on 78 metriä. Ja Pujon hiihtoseuran Otto Poika Japanista aloittaa tämän toisen kierroksen, eli Taku Takeuchi, 16-vuotias hyppääjä, ja ensimmäisellä kierroksella Takeuchi hyppäsi tuon 106 metriä ja sillä siis 30. tila. Ja Takeuchi on ilmassa, 89,7 kilometriä tunnissa on vauhti, eli posliinilattu toimii kyllä näissäkin oloissa ihan hyvin. Kierroksen 89 metriä eli 11 metriä parannusta ensimmäisen kierroksen hyppyyn. Numero 5. Teemu Summanen, Lahden hiihtoseura. Ja seuraavana Teemu Summanen tulee vuoroon. Ensimmäisellä kierroksella näin lähtee Teemu Summanen. Summanen teki aika nopean alastulon sinne hyppynsä päätteeksi, eli Summanen siis 29. ensimmäisen kierroksen jälkeen 79 metriä kantoi hyppy silloin. Nyt Summasen hyppy oli toisella kierroksella puoli metriä lyhyempi, 78,5 metriä, 14,5-16. Seuraava mies Puomillaan, Juha Miettinen, Pujon hiihtoseura, 79 metriä ensimmäisellä kierroksella. Täällä nyt vaan toivoa, että nämä kelit säilyy edes tämmöisenä, että kyllä tuolla jo aika ikävää on varmasti katsomassa seistä ja sen verran tuota räntää tulee, mutta toivottavasti se ei näihin hyppyihin vaikuta. Kaiken kaikkiaan tämä on ihan mestarisuoritus ylipäänsä, että näissä tuulioloissa ja tällaisissa kelissä tämä viedään läpi. Mitään suurempia ongelmia toistaiseksi ei ole ollut, ainoastaan tämä, että huonoimpien ja hyvien hyppyjen ero on näin iso. Juha Miettinen, kilpailun kärkeen 86,6 ovat yhteispisteet, 88 metriä toisella kierroksella, ja nyt sitten Herman Ruskovski, Onnesvaaran hiihtoseura. Kova rahina on tuossa ladulla, miten Tommi
voitelu tähän posliiniladulle? Muuttuuko se olennaisesti ja tuo kuviointi, suksen pohjan kuviointi? No, tähän kuviointiin ei hirveästi nyt enää ole mahdollisuus vaikuttaa ainakaan näin lyhyellä aikavälillä, mutta voitelu kyllä eroaa huomattavasti, että posliiniladulla tuohon suksen pohjaan jätetään tuota voidetta huomattavan paljon enemmän. Että siinä pitää sitä voidetta olla niin kuin huomattavan paljon enemmän, jopa urat joku saattaa jättää kokonaan puhdistamatta. Niko Moilanen tulee vuoroon. Niko oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 26. 79 metriä. 79 metriä on Moilasen toisen kierroksen hyppy. Ja todellakin seuraatte suoraa lähetystä Kuopiosta Puijolta. Janne Happonen johtaa SM-kilpailua Suurmäessä 135 euroa yhteispisteet. Matti Hautamäki toisena 15,8 pistettä jäljessä, eli metreissä laskien suurin piirtein 9 metriä pidemmälle. Matti Hautamäen pitäisi sitten hypätä toisella kierroksella kamppaillakseen Happosen kanssa SM-kullasta. Ville Timonen. Seuraava mies numerolla 2 ensimmäisellä kierroksella. Janne Ahonen on 16,6 pistettä jäljessä johtavaa Happosta, eli Matti Hautamäki ja Janne Ahonen ihan siinä toistensa tuntumassa 0,8 pinnaa miestä välinen ero, ja Jussi Hautamäkin 20 päässä Janne Ahosesta, eli tiukkaa taistelua. Samoin Kalle Keituri yllättävän hyvin viidentenä, Toni Nieminen siis kuudentena, eli komeat jäähyväiset Toni Niemisellä tulee olemaan Puijon mäessä. Kyllä, ja tiukka kisa saadaan varmasti. Kyllä. Tommi Voutilainen, Kiteen urheilijat, seuraava mies, 85 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ja nyt metrin vähemmän, 84 metriä. Räntäsade ei kun yltyy. Kyllä. Vauhtiin se ei kuitenkaan vielä tällä hetkellä vaikuta, että nytkin oli Tommilla niin kymmenyksen kompi vauhti kuin ensimmäisellä kierroksella. Ja kun iltakilpailusta on kysymys, niin saattaa olla, että sieltä haukotuskin äänimaisemasta joskus kuuluu. Teemu Salmela seuraavaksi vuoroon. Puijon hiihtoseura 86 metriä ensimmäisellä kierroksella, eli tässä jäätiin aika kauas kärjestä, mutta silti komeasti toisella kierroksella mukana 30 hyppääjää. Ja sieltä sakenevan räntäsateen keskeltä Teemu Salmela ponnistaa. 88,6 kilometriä tunnissa on Teemu Salmelan vauhti ja 71,5 metriä on hypyn pituus. Eli ei oikein kulje ja voi olla, ettei kulje monella muullakaan. En huomannut katsoa tuosta puomista, ollaanko samalla kohtaa ottamassa vauhteja. Epäilisin kyllä suuresti niin, että vauhdit on ainakin niin samaa luokkaa. Antti Laakkonen. Puomi 11, eli sama, jolla koekierros vietiin loppuun viimeisten hyppäjien osalta, jolta hypättiin ensimmäinen kierros. Antti Laakkonen, Puijon hiihtoseura, 87 metriä avauskierroksella. Nyt lähentelee jo 100 metriä. Kyllä, huomattava pari. Puomi on kuulemma 10, eli sitä on pudotettu yhdellä. Metriä Laakkoselle, ja Laakkonen menee kilpailun kärkeen. 124,3 ovat yhteispisteet. 99 metriä, 87 metriä. Ja sitten Ville Kanteen. Eikä Villenkaan suorituksessa mitään moitittavaa ole ensimmäisen kierroksen jälkeen. 21. ja uutta tuloaan tekevälle Kanteelle ihan hyvä suoritus. Sitä mieleen Villen ensimmäisen kierroksen hypyn nopeus, 8,2, eli Jussi Hautamäelle tuli tappiota 1,4 kilometriä tunnissa, ja se ei voi kyllä olla vaikuttamatta myöskin tuohon hyppyyn. Ja nyt 88,4 kilometriä tunnissa. 76 metriä vain Kanteen toisen kierroksen hyppyyn pituutta. Ja yhteispisteet, kun siellä summataan nämä arvostelutuomareiden tyylit, 77,5, ja siinä Kanteen menee mietomaisesti suoraan mäkisukset jalassa saunan puolelle.
Kyllä. Arttu Lappi tulee vuoroon ja Arttukin Pujon hiihtoseuran edustajia, eli kyllähän tässä suuri osa kilpailijoista tulee Pujolta, Pujon Peipposista tai sitten Lahden hiihtoseurasta. Ja Arttu irroittaa otteensa puomista, lähtee tavoittelemaan sitten ne metrejä toisen kerran, 90 metriä ensimmäisellään, hieman vinosti tuonne päälle 100 metrin reilusti, eli Arttu Lappi ottaa ykköstilan. Joo, noin 105 metriin ihan. Ihan hyvä parannus, ei kyllä varmasti vielä kauheasti Artun mieltä tyydytä, mutta parempaa kuitenkin. Kyllä, 105 metriä, nypyn pituus. 139 pinnaa, eli siinä on 15 pistettä, vähän reilut johtoa kakkoseen Antti Laakkoseen. 17 arvostelutuomareilta ja ensi viikon vaihteessa on sitten vielä lisää mäkikilpailua tuolla pohjoisessa Rovaniemellä. Joo, Rovaniemellä hypätään normaalimäen suomestaruudesta sekä sitten joukkuemäen suomestaruudesta. Että vielä riittää viikon verran hyppyjä. Jere Kykkänen, Lahden hiihtoseura. Vielä ensimmäisellä kierroksella tarjottiin kahta yytä, mutta nyt vain yksi. Jere Kykkänen lähtee vauhtiin. Lahden hiihtoseuran mies 93,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Aika lailla samanlainen hyppy 95 metriä toisella kierroksella Kykkäselle. Älä nyt hirve. Ja tämä yhteispisteet 124,3 oikeuttavat tällä hetkellä kakkostilaan. Arttu Lappi johtaa edelleenkin pinnat 139 ja ylivoimaisesti tämän toisen kierroksen pisin hyppy 105 metriä. Ja sitten Lassi Huuskonen, Mr. Aerodynamiikka. Huuskosen ensimmäinen hyppy kantoi 97 metriä ja toisella kierroksella mittaa 96 metriä, metrin vähemmän, 16,5. Ja kakkostilalle Huuskonen 136,9 pistettä, eli aika lähelle jo siihen Arttuun Lappin 139 pistettä. Pujon hiihtoseura edelleenkin, Juha-Matti Ruuskanen tulee vuoroon. Hyvä on Ruuskasen vauhti ja se näkyy myös hypyn pituudessa. Mittana 114 suurin piirtein on hypyn pituus. 114 metriä tarkalleen Juha-Matti Ruuskanen ottaa kilpailun kärkipaikan ja ylivoimaisesti. Joo, oli Juha-Matiltakin selkeästi parempaa jo. Joo, että ihan alkoi näyttää mäkin hypylle. 174,7 pistettä ja Lappi 139 pistettä, eli ylivoimainen johto Ruuskaselle. Tässä näyttää siltä, että nyt ei kovin usein ainakaan tuonne vettä ruuskutella alaosiin tätä vauhtimäkeä, vaan nyt miehen jälkeen tulee tornista alas ja seuraavana sitten Pekka Salminen. 98,5 metriä ensimmäisellään, eli tuonne 115 metrin tuntumaan pitäisi Salmisenkin liidellä mieliäkseen kärkitiloille. 110 metrin tuntumaan, 108 metriä tarkalleen. Salmisen toisen kierroksen hyppy ja 18,17. Pekka Salminen menee kakkoseksi, 163,7 metriä. Vähän näyttää siltä, että tuo tuuli on aavistuksen rauhoittunut, varsinkin tuolla Kummulla, että se tuo lippu ei enää niin voimakkaasti heilu siellä kuin mitä se ensimmäisellä kierroksella oli. Jarkko Heikkonen hyppäsi komeasti 106 metriä ensimmäisellä kierroksella ja nyt lähes samantyylinen ja hän ottaa kärkipaikan, mutta nyt jäädään näistä mitoista. Ja vauhtikin vain 87,7 kilometriä tunnissa, eli heti tuo hypyn mittakin lyhenee 99,5 metriä vai? Kyllähän sama vauhti kuin ensimmäisellä kierroksella, että myöskin sillä jäätiin aika paljon tuolta kärkivauhdeista. Se on 2 kilometriä, kun hän jäi Janne Ahosen vauhdista. Kolmas tila,
Heikkoselle 99,5 metrin toisen kierroksen hypyn jälkeen. Juha-Matti Ruuskanen, Pekka Salminen, Jarkko Heikkonen ja nyt sitten Teemu Pääkkönen vuoroon. Pääkkönen myös aika lyhyt hyppy juuri tähän kohtaan. Ei uhkaa kärkeä. 91,5 metriä. Vain 91,5 metriä Pääkköselle ja Pääkkönenhän oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 14. Eli nopeassa tahdissa hyppäjät tulevat nyt tornista alas ja sehän on tietysti tämä meidän pohjelma-ajankin kannalta ihan hyvä juttu, koska olette mukana suorassa lähetyksessä Kuopion Pujolta. SM Suurmäen kilpailu täydessä vauhdissa. Lauri Hakola tulee seuraavana vuoroon ja ensimmäisen kierroksen jälkeen todellakin johdossa ja ylivoimaisessa Janne Happonen, Matti Hautamäki, Janne Ahonen, Jussi Hautamäki, Kalle Keituri ja Toni Nieminen sitten siinä seuraavina. Siinä kuusi parasta, kun uusi mies jälleen vauhdissa. Pieniä vaikeuksia ja vähän suurempiakin vaikeuksia on siinä hypyvienissä Lauri Hakolalla, mutta hyvin hän taiteilee itsensä tämän räntäsateen keskeltä ihan mukaville mitoille, 111 metriä suurin piirtein, ja sillä otetaan kyllä jo kärkipaikka ilman muuta 17,5-18 Lauri Hakolalle 111,5 metrin hypystä. Joo, kyllä siinä oikein paha teki katsoa, miten paljon tuo ponnistus myöhästyi, mutta kyllähän sen yllättävän hyvin saisi kuljikin tuonne 110 metrin vietyä, että parempaakin olisi ollut saatavilla. Kimmo Yliriesto seuraavaksi vauhtiin. Hän hyppäsi samoin 112 metriä ensimmäisellään ja tyylikäs hyppy yli 120 metriä. Siinä oli kyllä Kimmo Yliriestolta todella tyylikäs. Tästä mielellään 19 antaisi ilman muuta. Kyllä, tässä vieläkään ponnistus ei ihan parhaalla mahdollisella tavalla suuntaudu, mutta ajatus on suhteellisen hyvä ja tämä Kimmon lentoasento, siinä saisi jalat olla aavistuksen verran enemmän irti toisistaan, niin vielä tulisi tuota pinta-alaa lisää, mutta muuten se on hyvin menossa ja menee paljon eteenpäin. Suukset hieman ristissä sieltä takaa, siitä saa suosiolla verottaa tyylipisteestä 18,5-19 kerran 18 ja Kimmo Yliriesto ykköseksi 121,5 metriä hyppy oli kuitenkin ylivoimaisen pitkä juuri. 219,3 pistettä Yliriestolle ja ensimmäinen mies, joka saa yli 200 pistettä yhteensä. Ja nyt sitten veli-Matti Lindström. Katsotaan, miten Vellu pärjää tässä Suurmäen kilpailussa. Hyvin pärjää, yli 120 metriä on toisen kierroksen hyppy ja Lindström ottaa kärkipaikan. 89,5 kilometriä tunnissa. Vellullahan on ollut aina nopeus kohdallaan. Kyllä, Vellun tuo ylämäenlaskuasento on sen Niin hyvä tiivis paketti, että siinä Vellulla on tosissaan aina ollut hyvät vauhdit ja niin oli tälläkin kertaa. Nyt nämä olosuhteet näyttää kyllä selkeästi parantuneen ja jos tällaisena säilyy, niin varmasti saadaan nähdä pitkiä hyppyjä vielä tässä lopussa. 120 metriä tasan oli veli-Matti Lindströmin hyppy ja sillä kakkostila, vajaa 5 pistettä Yliriestoa jäljessä. Eli Kimmo Yliriesto 121,5 metrinen edelleenkin tämän kierroksen pisin hyppy. Ensimmäisellä kierroksella Happonen pisin 130 metriä. Kyllä, ja nyt aletaan päästä niihin miehiin, jotka taistelee selkeästi tästä S-mitalleista, että näillä jäljellä olevilla kavereilla kaikilla on sinne mahdollisuus. Tami Kiuru ilmassa, tuttu maski ja tuttu asento, ja pitkälle mennään lähelle 127 metriä jurypistettä, eli Tami Kiuru ottaa ykköstilan ilman muuta. Ja komein pisteen 18,5 tuomareilta 19 jo pari kertaa. Tamihan oli Lentomäen MM-kisoissa ylivoimaisesti tyylikkäin hyppää ja useamman kerran sai arvostelutuomareilta täydet 20kin pinnaa. Kyllä, nyt pikkasen horjahtaa tuossa alastulossa, että sen takia niitä 20 ei nyt näkynyt, mutta erittäin tyylikäs hyppy muuten. 126,5 metriä, eli näin tämän kierroksen pisin hyppy. Tässähän alkaa jo sitten jännittää Masahiko Haradan mäkiennätystä 135,5 metriä, kun Pekka sieltä parhaat pääsevät, Happonen ja kumppanit, vielä vauhtiin. Jo nyt mennään näin pitkälle. Ja komean näköinen on myös Olli Pekkalan hyppy. Olli Pekkala hyppää myös päälle 120 metrin, eli 115 metriä ensimmäisellään ja nyt 122 metriä kakkostilalle ilman muuta.
Kyllä, pisteen 224,6. Siinä on vajaa 9 pistettä eroa Kiuruun. Tami Kiuru oli Pekkala kakkoseksi, 224,6 pistettä. Tyylikkään näköinen alastulo 19 pari kertaa, 3 kertaa 18,5. Kiuru jakaa ihailijoille siellä jo nimikirjoituksia ja sitten alkaa kilpailun kannalta olennainen. 8 parasta jäljellä. Akseli Kokkonen, Janne Ylijärvi, Toni Nieminen, Kalle Keituri, Jussi Hautamäki, Janne Ahden, Matti Hautamäki ja Janne Happonen. Nyt siis Akseli Kokkonen, 116 metriä ensimmäisellään. Ja Akselinkin pitäisi hypätä 125 metriin ja pitkälle menee. Todella pitkä hyppy. Nyt tässä alkaa todella olla Haradan mäkiennätys vaarassa. Kyllä, Aksulta erittäin hieno hyppy, että nyt maltta pitää sen painopisteen riittävästi tuolla koko jalalla ja sieltä pystyy sitten tekemäänkin ponnistusta. Ja kyllä Aksu on väläytellyt jo viime kesänä ja myöskin tänä talvena hyviä otteita, että Aksu on kyllä erittäin lupaava nuori urheilija. 89,8 kilometriä tunnissa. Aksun vauhtia 133 metriä. Enää ollaan 2,5 metrin päässä Haradan mäkiennätyksestä ja todella tyylikäs alastulo 19,5-19. Akseli Kokkosen yhteispisteet 246,2. Jälleen ylivoimainen johto. Ja Janne Ylijärvi. Yllättävän hyvä on Ylijärvenkin sijoitus toki. Tommihan mainitsi, että Ylijärvikin on ollut näissä amajoukkuehommissakin mukana. Nyt on suuria vaikeuksia hyppyripöydältä lähdettäessä. Hyppy kallistuu toiseen suuntaan Ylijärvelle ja epäonnistuu täysin. Kyllä, että Janne on taistellut tekniikkamurheiden kanssa tämän kauden kyllä ihan voi sanoa sieltä alusta lähtien. Ja ensimmäisen kierroksen hyppy oli kyllä ihan parhaita, mitä hän on tänä vuonna kilpailussa pystynyt tekemään, mutta nyt sitten taas vähän tuli tätä vanhaa virhettä. Iloisin ilmein Akseli Kokkonen kilpailun johdossa siellä Mäkimontun pohjassa, mutta täällä sitten varmasti tunteiden myllerys ja haikeat jäähyväiset. Toni Nieminen. Vuonna 1989 Lahden maailmanmestaruuskisoissa koehyppäjänä maailmantietoisuuteen nuorena poikana ja sitten jo 3 vuotta myöhemmin olympiavoittajana. Ja sieltä lähtee Toni Nieminen. Komea on ponnistus Tonilla tähän viimeiseenkin hyppyyn ja siihen K-pisteen kohdalle 120 metriin. Eli ei mitään häpeämistä Toni Niemisellä. 119,5 metriä ja nyt 119 metriä. Eli komeat hypyt Tonilta vielä päätöskilpailuunsa. Ja kyllä näillä hyvillä mielin voi sitten vetäytyä Puijo Hiihtoseuran joukkueen johtajaksi ensi viikon vaihteen kisoihin Rovaniemelle. Ilman muuta. Tietysti on sääli, että Toni tämän urheiluuran jättää, mutta toisaalta niin hän on mies, joka varmasti tulee pärjäämään elämässä, teki hän mitä tahansa. Ja ei muuta kuin toivotetaan Tonille onnea. Kyllä. Ja muistetaan haikeudella niitä aikoja, jolloin todella Toni Mania oli parhaimmillaan salpausselälläkin, kun Mäkimonttu ahtautui täyteen. Ja sitten Kalle Keituri, Lahden hiihtoseura. Kallekin oli todella yllättävän hyvä ensimmäisen kierroksen jälkeen, mutta nyt sitten tulee Keiturillekin takapakkia toisella kierroksella. Vajaat 110 metriä on tämä toisen kierroksen hyppy, 108 metriä, eli tässä valitettavasti Keituri ottaa hieman takapakkia. Seitsemänneksi menee. Ja Aksun johto tällä hetkellä on aika vakuuttava, eli kyllä siellä pitää hyvin hypätä, jos Aksun mennään tuosta ohittaa. Kyllä. Akseli Kokkonen, Tami Kiuru, Toni Nieminen, Olli Pekkala, Kimmo Yliriesto, Veli-Matti Lindström ja Kalle Keituri. Siinä on kilpailun kärki, eli Keituri juuri seitsemänneksi. Ja sitten Jussi Hautamäki tulee vuoroon. Jäljellä vielä hänen jälkeensä Janne Ahonen, Matti Hautamäki ja Janne Happonen. Jussi ponkaisee sieltä, oikein ääni kuuluu monttuun asti. 115 metrin kohdalle suurin piirtein, eli ei uhkaa tätä terävintä kärkeä.
116 metriä. Katsotaan, pystyykö Toni Nieminen pitämään asemansa kolmantena. Kyllä pystyy, nimittäin Jussi menee viidenneksi. Kyllä, ja nyt on Janne Ahonenkin kovan paikan edessä. 125 metriä pitää vähintään mennä, että Akselin tuosta kärki sieltä ohittaa. Mutta niin ihan ok, ja mun mielestä Janne Ahonen odottelee vuoroaan siellä ylhäällä. Enemmänkin lumen sekaista on tuolla ylhäällä. Alhaalla tulee lähes vettä, eli tämän verran vaikuttaa korkeuserokin tähän veden olomuotoon. Janne on siellä valmiina. Uudessa sotisovassaan Janne valmiina lähtemään. Maailmankapin voittaja tältä kaudelta ensimmäisen kerran urallaan. Ja huolellinen valmistautuminen jälleen Jannelta. 120,5 metriä hyppäsi ensimmäisellä kierroksella, kun Kokkonen hyppäsi sen 116 metriä, eli siitä 125 metriä ilman muuta pitäisi nyt sitten Jannen hypätä kyllä, mieliäkseen kärkeen. Tuuliolot ei tällä hetkellä näytä ihan kyllä parhaalta mahdollisilta, että mutta hyvin tulee. Yli 125 metriä ja kiilaa itsensä kyllä kärkeen. 125-126 metriä on tämä Jannen toisen kierroksen hyppy, 125,5 metriä. Katsotaan nyt sitten, 19,5 tulee arvostelutuomareilta jo pari kappaletta, kerran 19, kerran 18,5, se putoaa pois ja 18,5 vielä. Ei mene ihan kärkeen, 245,3 pistettä eli 0,9 pistettä eroa. Kyllä, tiukille meni, mutta hyppy sinänsä oli kyllä ihan hyvän näköinen, että kyllä toi tuuliolot selkeästi oli heikemmät kuin mitä ne oli tuossa joku aika sitten. Jälleen ovat nämä kymmennykset siinä. Sitten erottamassa Janne ja kärkitilalta Kokkonen, ykkönen, Kiuru, Ahosen jälkeen kolmantena, sitten Toni Nieminen. Ja Matti Hautamäki puolustaa siis Suurmäen Suomen mestaruutta. Viime vuodelta ja niin myös Normaalimäen Suomen mestari ja Normaalimäen Suomen mestaruudet tältä vuodelta ratkotaan Rovaniemellä. Siinä kilpailujohtaja Janne Happonen. Mutta nyt siis Matti Hautamäki. Hän hyppäsi 121,5 metriä, 125 metriä riittäisi, mutta tämä menee täysin läpilaskuksi. Matti Hautamäen hyppy. Vain 79 metriä. Kyllä, että varmasti tuolla hyppyrin keulallakin tapahtuu asioita väärin, mutta ei näin huonoa hyppyä. Matti kyllä hyppää, jos tuuliolot on kunnossa, että kyllä tässä varmasti olosuhteidenkin piikkiin voidaan jonkun verran laittaa. Ja tuollainen 115 metriä, niin Janne Happonen on Suomen mestari. Suurin piirtein tarvitaan. Joo, vajaa 120 riittää kyllä. Joo. Ja kun Janne Happonen tiedetään tässä kotimäessään kovaksi hyppääjäksi ja samaan aikaan on tuo lentokenttäpussi näyttämässä kohti ylämäkeä, näyttää siis hyviä tuulioloja juuri Happoselle, mutta alhaalla sitten virtaukset ovatkin loppu, niin tämä menee jännäksi. Happonen lähtee, Suomen mestaruus on katkolla, Kokkonen johtaa, Ahonen kakkosena ja sieltä tulee Happonen, tyylikkäästi vetää ja pitkälle Suomen mestariksi tulee K-pisteelle 120 metriin. Janne Happonen ottaa Suomen mestaruuden. Kesällä hän Happonen oli ykkönen kesä Suomen mestaruuskisoissa ja nyt tulee myös sitten tässä Suurmäessä ensimmäinen Suomen mestaruus Janne Happoselle. Lumillakin 18,5, 19 ovat arvostelutuomareiden pisteet ja 121 metriä kruunaa tällä toisella kierroksella Janne Happosen Suomen mestariksi. Kyllä, hieno suoritus Jannelta, että olosuhteet ei ollut kyllä missään nimessä kauhean hyvät ja varmasti kuitenkin niin nuorella kaverilla, niin kun tuo johto oli ensimmäisen kierroksen jälkeen noin selvä, niin varmaan vähän ylikierroksilla käytiin, mutta hyvin Janne sen klaaras ja on ansainnut kyllä Suomen mestaruuden tänään. Kyllä, yhteispisteet 251,8, Akseli Kokkonen 246,2, eli roimasti otettiin tätä Happosen 15,8 pisteen johtoa kiinni. Janne Ahonen tänään kolmantena, sitten Tami Kiuru, Toni Nieminen päätöskisassaan hienosti viidentenä ja Olli Pekkala kuudentena. No niin, täällä ollaan sitten voittajan kanssa. Kerropas hieman päivän kilpailusta. No, kilpailuhan oli minun osalta oikein onnistunut. Ekalla sai oikein loistohypyn siihen alle ja toinen oli sitten helppo hypätä siihen hyvään onnistumiseen.
Onko tämä sinun toistaiseksi kaikkien aikojen paras suoritus? No ei ehkä paras. Kyllä minä niin kuin nuorten MM-kisan voittoa arvostan korkeammalle kuin vielä tätä. Mutta korkealle nousee tämäkin talvi ja sen voitto onhan se kova juttu. Mitä sanot näistä oloista? Olivatko ne minkälaiset hypätä? No olihan ne aika hankalat kuitenkin. Siellä jonkin verran tuuli, mutta minusta aika tasapuoliset kuitenkin sattuu tähän kilpailuun. Onneksi olkoon ja oikein hyvää sitten jatkoa ensi viikon lopulla hypätään taas. Kiitos. Ja tämä meidän lähetys täältä Kuopion pujilta alkaa pikkuhiljaa sitten loppua. Ja katsokaa toki vielä urheiluruutu illalla. Se kerää koko päivän urheiluosuudet yhteen. Ja kuunnellaan vielä tähän loppuun nämä tulokset, eli takaisin sinne selostamaan. No niin, tässä Suomen mestaruuskilpailutulokset. Janne Happonen Suomen mestarina, Akseli Kokkonen kakkosena, Janne Ahonen kolmantena, sitten Tami Kiuru, Toni Nieminen viidentenä, hienosti Olli Pekkala kuudentena ja niin edelleen. Tomi Nikunen, minkälainen kilpailu oli? No ihan mielenkiintoinen kilpailu, niin kuin voitiin olettaa jo etukäteen, koska tämä olosuhteet tosissaan oli aika haastavat ja yllättävän korkeatasoinenkin kyllä. Ihan pojat tosissaan hyppäsivät, vaikka tietysti se tärkein eli maailmankausi on ohi ja näin poispäin. Ja pienellä lomafiiliksellä varmaan tässä on viikko oltu, mutta ihan mun mielestä saatiin hyvät kilpailut aikaiseksi. Jaakko Tallus tänään yhdistetyn sprintin Suomen mestari, Janne Happonen sitten Suurmäen Suomen mestari täällä Pujolla. Näin on.